Olemme luoneet ajan, jonka krooninen on ongelma, on ajan puute. Kroonisessa ajanpuutteessa kukaan ei enää ole läsnä siinä, mikä on tässä ja nyt. Kun kukaan ei ole läsnä tässä ja nyt, kukaan ei ole oikeasti tavattavissa. Kuljemme toistemme ohi, emmekä enää kohtaa ketään. Kun kukaan ei enää kohtaa ketään, ketään ei oikeastaan enää ole olemassa. Ei voi olla olemassa, jos ei ole ketään, kenelle olla olemassa. Olemme jatkuvasti jo menossa seuraavaan hetkeen, seuraavaan asiaan, mutta siihenkään emme pysähdy, koska siitäkin jokin muu asia kutsuu pois. Olemme vailla lepoa, olemme levottomia. Kiire. Kiire ei tapahdu ihmiselle, vaan hän luo sen itse. Kiire syntyy vääristä valinnoista. Kaikilla on aikaa siihen, mitä he pitävät tärkeänä. Olisi tosin helpompi ajatella, että me voi kiireellä mitään, sillä silloin meidän ei tarvitsisi kantaa vastuuta siitä, olisimme kiireen uhreja. Mutta näin ei ole. Jokainen on vastuussa siitä, mihin aikansa käyttää, kun kukaan ei voi vedota kiireeseen, jos sellaista kerran ei edes ole olemassa. Kun teemme elämästämme valintoja, valitsemme sen, mitä pidämme arvokkaana. Arvot siis ohjaavat meidän valintojamme. Kiire syntyy siitä, että me osaa päättää, mikä on arvokasta ja mikä ei. Valitsemme sen tähden mahdollisimman paljon arvokasta. Lopulta meillä on niin paljon arvokasta, ettei aika riitä kaikkeen. Miksi siis valitsemme niin paljon hyvää, että me ehdi kaiken kanssa elää? Löytyykö vastaus kenties arvoista? Ovatko arvomme sellaisia, että niistä syntyy vääriä valintoja? Ihminen ei tunne sielunsa hitautta. Nopeatempoisessa ja kiihkeässä elämänrytmissä sielu jää jälkeen. Kun sielu jää jälkeen, ihminen kadottaa yhteyden omaan syvyyteensä. Syntyy tyhjyys. Syntyy ihminen vailla identiteettiä. Olemisen tahto. Tällaisessa arvomaailmassa syntyy ihmisiä, joilla ei ole lepoa. Levoton ihminen on sellainen ihminen, joka ei sijaitse itsessään. Oikeastaan hän on ihminen, joka ei ole sisäistänyt rakkauden asennetta itseään kohtaan. Niinpä hän ei kykene olemaan. Olemisen kyky on syvää vastuun vakuuttuneisuutta siitä, että on rakastettu. Kun on rakastettu, saa olla ilman omia ponnistuksiaan. Ihminen, joka ei tiedä olevansa rakastettu, joutuu ponnistelemaan saadakseen oikeuden olla ja elää. Syntyy ihminen, joka elää muutaman sentin itsensä yläpuolella. Hänen sisällään on jatkuva jännitys, jatkuva ponnistus. Hän pyrkii suorituksillaan lunastamaan paikkansa maailmassa, eikä tiedä, että hänellä se jo on. Hänestä tulee human doing, sen sijaan, että hän olisi human being. Vanhassa testamentissa Jumala ilmoittaa nimekseen, minä olen, tai se, joka on. Jumalan syvin olemus on siis oleminen. Jos ihminen on Jumalan kuva, silloin hänkin olemuksensa on syvimmiltään olemista. Olemme ponnistelemattomuutta, rauhallista tietoisuutta siitä, että elämässä on paikka minulle sellaisena kuin olen. Saan olla sovussa ja levossa oman olemukseni kanssa, sillä minua kannetaan. Olemisen kyky minusta nousee rakkaudellisessa asenteessa itseäni kohtaan. Se on vakuuttuneisuutta omasta rakastettavuudesta, siihen perustuu lepo. Kiire syntyy, kun tekeminen ja suorittaminen kadottavat yhteytensä ihmisen olemiseen. Siihen, missä on ihmisen syvyys, kun yhteyden syvyyteen kadotetaan, arvot käyvät pinnallisiksi. Tavoitellaan nopeita vaikutuksia ja välittömän mielihyvän kokemuksia. Ei enää osata valita, mikä on hyvään elämän kehkeytymisen kannalta olennaista pitkällä tähtäimellä. Kadotetaan siis viisaus. Koska tällä tiellä ei saavuteta todellista tyydytystä ja rauhaa, on valittava varmuuden vuoksi mahdollisimman paljon sen sijaan, että valittaisiin vähemmän, mutta oikein. Suorittaminen. Kadotettaessaan yhteyden syvyytensä ihminen kadottaa käsityksen omasta arvostaan. Hänestä tulee arvoton ja identiteettitön. Niinpä hänellä tulee hankkia arvonsa suorittamisella, ponnistuksella ja hillittämällä tekemisellä. Tekemisestä ja suorittamisesta tulee itse tarkoitus. Kukaan ei enää aseta sitä kyseenalaiseksi, koska niin harvalla enää on kykyä siihen. Tulemme sokeiksi sille, miten elämme, kun lähes kaikki elävät samalla tavalla. Kulttuurimme kipeys neutralisoituu. Kiireestä ja tekemisen vimmasta muodostuu normaali tila, jonka ongelmallisuutta ei enää nähdä. Olemme kuin alkoholisti, joka kieltää riippuvuutensa. Kaikki hänen ympärillään näkevät hänen todellisen tilansa, mutta hän itse ei.
Muiden kulttuurien edustajat näkevät länsimaisen kulttuurin hillittömän suoritusvimman, mutta me pidämme elämäntapaamme niin erinomaisena, että tarjoamme sitä kaikille. Olemme luoneet ympäristön, josta ihminen itse on karkoitettu. Pinnalliset arvot ajavat ihmisen myös ulos hänen omasta työstään. Hänen työstään tulee niin suoritus- ja tehokkuuskeskeinen, että se leikkaa poikki ihmisen yhteyden hänen omaan sieluunsa. Ihminen kadottaa syvyytensä ja identiteettinsä uhratessaan sielunsa tehokkuuden alttarille. Tuotannosta tulee tärkeämpi kuin ihminen itse. Unohdetaan miksi ja mitä ja ketä varten asioita suoritetaan. Kun kerran on tuotettu, pitää myös kuluttaa. Se, mikä on tuotettu, näin kuluttamisestakin tulee itsetarkoitus, elämän sisältö. Kysyykö ihminen enää vakavissaan itseltään, haluaako hän kuluttaa kaikkea sitä, mitä hän tuottaa? Haluaako ihminen tulla määritellyksi kuluttajana, vai onko hän ensisijaisesti kenties jotain muuta? Kun menettää yhteyden omaan syvyyteensä, kadottaa yhteyden myös toisiin. Ihmissuhteet menettävät merkityksensä. Ihmisiä käytetään kuten tavaroitakin käytetään omiin tarkoituksiin. Ollaan tekemisissä toisten kanssa, mikäli siitä on itselle jotain hyötyä. Kaikkeen tulee laskelmointia ja itsekkyyden sävy. Uupumus. Arvokas on vain sellainen ihminen, joka kykenee osoittamaan, että hänellä on kiire. Päätellen olevani olemassa ulkoista signaaleista, enkä sisälläni olevasta syvästä elämäntunnosta. Jos kännykkä lakkaa soimasta ja allakka tyhjenee ja lakkaa olemasta, menetän identiteettini, menetän kuoreni. Kun suorittaminen revitään irti sen luonnollisesta yhteydestä eli olemisesta, se riistäytyy käsistä ja villiintyy. Ei enää kyetä erottamaan, mikä on oleellista ja mikä tärkeää. Tehdään paljon asioita sen sijaan, että tehtäisiin oikeita asioita. Ihminen alkaa tehdä työtä oman itsensä kustannuksella. Tehdessään kaikkea ylenmäärin hän väsyy, mutta koska hänellä ei ole todellista yhteyttä omaan sisimpäänsä, hän ei kuuntele väsymyssignaaleja, joita hänen kehonsa lähettää. Hän jatkaa hillitöntä suorittamista ja alkaa sen tähden uupua. Uupumus on väsymystä syvempi tila. Väsymyksessä palautuu, kun lepää illan tai viikonlopun yli. Uupumuksesta ei palaudu, vaikka lepäisi muutaman päivän. Se on sisäinen tila, joka uusiutuu, jos ihmisen käyttäytymistä ei tapahdu syvempää muutosta. Uupumus on syvimmiltään oman persoonan hylkäämistä. Se on oman autenttisuuden menettämistä sillä, ettei saa olla totta. Uupumus ei koskaan synny pelkästään paljosta tekemisestä. Se on kyllä yhteydessä siihen, mutta ei selity siitä. Onhan olemassa ihmisiä, jotka eivät uuvu, vaikka he tekisivät hyvinkin paljon töitä, enemmän kuin sellaiset, jotka uupuvat. On olemassa ihmisiä, jotka piristyvät työstä, saavat siitä voimia ja innostusta, mutta nämä ovat niitä, jotka tekevät töitä siksi, että heillä on identiteettiä. He eivät saadakseen sitä. Ihmisen käyttäytymisessä ei tapahdu muutosta, jollei hänen arvomaailmansa muutu. Hän ei valitse toisin, ellei hän riittävän syvällisesti halua toisia asioita elämästä. Sen tähden hänen käyttäytymisestään ei todellisesta muutu hyvistä aikeista ja lupauksista huolimatta. Uupumus siis on siis tila, joka liittyy arvoihin. Kun arvot ovat pinnallisesti, syntyy uupumus. Mitä tarkoitetaan, kun sanotaan, että arvot ovat pinnalliset? Sillä tarkoitetaan, että ne ovat epäinhimilliset. Ne eivät tue inhimillisyyttä, ihmisen elämään hyvän kehkeytymistä, vaan ajavat joitakin muita asioita. Kun arvot muuttuvat epäinhimillisiksi, ne ajavat ihmisen ulos hänen omasta työstään. Juuri siksi, etteivät ne huomioi ihmistä ja hänen olemustaan. Ihminen alkaa olla olemassaan työtään varten, sen sijaan, että työ olisi osa hänen muuta elämäänsä. Hän tekee sen vuoksi työtä, paitsi itsensä, myös läheisensä kustannuksella. Hän ei näe lapsiaan, puolisoaan eikä ystäviään. Hän ei näe heitä, koska ei pidä heitä tärkeinä. Koska hän ei pidä heitä tärkeinä, hän ei varaa heille aikaa. Hän kyllä sanoo, että he ovat tärkeitä, mutta ei osoita sitä teollaan. Teollaan hän päinvastoin osoittaa monin eri tavoin, että eivät he ole tärkeitä. Hylätessään itsensä ja hylätessään läheisyyden läheisiinsä, ihminen on oman suorittamisensa varassa. Hänen ihmisarvonsa riippuu siitä, mitä hän saa aikaan. Mitä huonommaksi hän itsensä tuntee, sitä enemmän hänen on tehtävä töitä, vain sitä hän tuntee saavansa ihmisarvoa. Niinpä hänestä tulee ihminen, joka ajaa takaa sitä, mitä samanaikaisesti juoksee pakoon. Hän ajaa takaa sitä, että saisi kokea olevansa arvokas ja rakastettu, mutta hän ei näe, että tällainen kokemus itse asiassa on hänen selkänsä takana, siellä missä ovat hänen heikkoutensa ja haavoittuvaisuutensa ja keskeneräisyytensä. Nämä johtaisivat hänen yhteyteen toisten kanssa,
Nämä saattaisivat hänet hakemaan rakkauden kautta sitä, mihin hän nyt pyrkii omilla ponnistuksillaan.